Katoppa Harri, ihanko kahville tulit piipahtamaan vai onko jotain alustavasti noin sydämellä? No siitä Pemarista taas. Tuossa ajelin kaupunkiajoa ihan 50, niin pyyhkijät lens. Aivan oikein. Tuo on terävä huomio, kun lähdetään ajattelemaan varsinkin sitä, että ajaessaan niitä tarvii. No nimenomaan, ja nyt kun on vielä tämmönen kelikin. Aivan oikein. Kelikin on mitä on. Niin. Et meidän puolestaan tuo keli voisi olla vaikka parempikin. Nykyään tosiaan täytyy sanoa, että sadevesiä on muuttunut, sehän syö noita pyyhkiöitä. Sanotaan 70-luvulla vielä, niin sadevesi oli huomattavasti pehmeämpää ja niin muodoin kohteli pehmeämmin meidän tuulilasi pyyhkiöstymmää. Mutta mä haluaisin nyt, että ne asennetaan siihen nyt semmoset uudet pyyhkijät ihan tällä hetkellä, että nyt alkaa vähän hermo mennä tämän auton kanssa. No, koko ajan... lähdetään kuitenkin siitä tilanteesta, Harri, että äläpä hermostu meidän puolesta. No, mutta kun koko ajan on jotakin uutta. No joo, että sehän tahtoo olla, että elämä on tällaista, kun se on näiden tuotteiden kanssa välillä. Että tämähän on ihan selvää automaailman elämää. Me voitaisiin lähteä ratkaisemaan tätä tilannetta nyt niin muodoin, että haetaan tähän tietty näkökulma, joka poikkeaa sinun ja minun näkökulmasta niin muodoin, että se olisi mahdollisimman asiantunteva päällykäinen. No voisiko se olla se näkökulma se, että laitetaan siihen ne uudet pyyhkimet? No, mä veikkaan, että se on yksi vaihtoehto varmaan. Ei, kun kyllä se nyt mä haluan vaatia tätä. Aivan oikein. Ja pysykki kovana. Kovana. Päällykäinen! Kun nythän sä muistat sen Harrin Pemarin kuulet Harri. Sä muistat sen, siinä on nämä pyyhkijät nyt irti molemmat kuulemma lentänyt 50, sanot se 50 ajoita. No joo. Vauhdista lentänyt molemmat pyyhkijät kuulemma ihan katuoja tasolle laskeutuneet sille, että siis tämähän tietysti on huono pointti meidän kannalta. Miten sä Päällykäinen näkisit tommosen akuutin tarpeen tosiaan, että miten lähdetään tämä ongelmavyyhti nyt näin pikaisesti ratkaisemaan? Eihän tää nyt ole mitenkään normaalia, että pyyhkimet lähtee irti. Niin se kyllä on normaalia. Se on kuulemma ihan normaalia, sanoo juuri Päällykäinen tuolla, että ne lähtee tässä mallissa juuri. Onko siinä Päällykäinen, onko ne kierteellä kiinni vai onko ne painettavat boorit siellä vai? Siinä on painettavat boorit. Katsokko, ne on kierteellä, ne kierteet menee, ne tahtoo mennä ajanoloa. Että se on tuossakin, voi että kun se olisi vuotta uudempi, kuule Harri, minä olen sulle aina sanonut, että eikö me aleta vaihtamaan kohta se auto. No ei kun kyllä mä nyt haluaisin, että tää nyt korjataan ja... Päällykäinen, näkisit sä miten tuon nyt, miten me ollaan nopeasti saadaan tämä, että hän pääsee jatkamaan matkaa kuitenkin nyt? Sitten se tuulilasi kato pois, että... Me amputoidaan tuulilasi, tätä on tehty meillä paljon. Amputoidaan tuulilasi? Joo, se poistetaan tiivisteineen päivineen. Silloinhan se ei tarvitse pyyhkiöitäkin. No eihän tuo nyt käy tietenkään mitenkään. Eihän sillä pysty ajelemaan. Eihän autolla pysty ajelemaan, jos ei ole tuulilasi. No sanotaanpa toisinpäin tilanne, että kyllähän sillä pystyy. Mulla on itsellä muun muassa kokemuksessa vuodelta 1973, jolloin minä poistin Volkswagenista tuulilasin ja totesin, että kun kaikki muut ikkunat on väännetty kiinni, niin kyllä se menee. Ei varmasti. Ei kyllä, tuohon en suostu. Seppo. Mä vaan tänne ajolasit, kato. No aivan oikein, joo. Esa tuossa juuri sanoi, että hän voi myydä sulle ajolasit siihen. Että niitä on 3 eri väriä, että sä saat itse valita väriin niistä laseista. Niin se helpottaa sitä, että ei ainakaan vesi lähde silmistä valumaan. No mutta kyllähän sä nyt tajuat sen, että kun kaupungille menee ja jättää sen parkkiin, niin siihen pääsee kuka vaan sisälle ja voi varastaa se. Ja hei, Enpä sanoisi ihan noin, koska kyllä mulla on kokemusta siitä, että kun tuulilasi on pois, niin jengihän luulee, että se on vaan niin puhdas, että sitä ei näy siinä. Meinaat? Kyllä. Tästähän on lehdissä ollut jo kirjoituksia paljon viime aikoina. Onko se Päällykäinen sama? Menepäs Esan kanssa. Esa näyttää sulle kuule ne lasit sieltä ja poistetaan. Se ei ole yksi naksaus vaan kun ne poistetaan. Ja sitten kun meille tulee uutta tuulilasia ja uutta pyyhkeä, niin katsotaan. Saat aika halvalla varmaan. Meiltä aika hyvän tarjouksen. Mä luulen, että mä lyön pöytään uusista pyyhkiöistä. Mutta onko tää nyt varmasti väliaikainen? No, tämä on väliaikainen ratkaisu näin, että me voidaan katsoa asiaa silmin paremmin tuossa 2-3 viikon päästä. Harri, niin otetaan näin tehdään ja siitä ovesta sitten poistutaan sieltä. Ne päätään sillä kivasti, kato vaan. Mutta onko se nyt varma, että tää toimii? Toimii.